No niin, mikäs kumma meillä täällä on? No, tämähän on se mun Finialla-simulaattori, josta on ollut vähän kavereiden kanssa puhetta ja pojat pyysi, että no näytä nyt miten se toimii. Ja no nyt mä näytän miten se toimii. Eli ideahan tässä on se, että tää on joka suuntaan nivelöity, eli liikkuu ja tässä on vastuksen säätö täältä skuutista. Sitten tää on ergonomialtaan ihan samanlainen kuin tää mun Finiolla tässä takana, eli kulmat ja asento on samanlainen kuin veneessä, eli mahdollisimman hyvä boat-fiilihan tässä on tarkoitus saada. Ja ei muuta kuin lähdetään vetämään, eli astutaan veneeseen ja tämähän on ihan yhtä kiikkerä kuin jollat on. Ja tosiaan mulla on tässä nyt sitten ajatkin ja vedetään tosta nyt semmonen pari minuutin kryssi, eli lähdetään täältä nyt sit vaan vetämään jollain suorassa persettä penkkiin ja ulos ja sitten vaan ruvetaan skujaamaan. Ja otetaan vähän aaltoon, eli haetaan vähän kropalla dynaamisuutta tähän ja voidaan tosiaan ottaa vähän pumpata mastoa. Ja tässä kun semmosia 5 minuutin settejä vetää, niin kyllä se rupeaa tuolla vähän reisissä ja keskivartalossa tuntuu ainakin tämmöisellä vähän vanhemmalla miehellä. Ja tavoitteenahan on, että tässä saisi mahdollisimman samanlaisen fiiliksen kuin purjehtiessa, että tulisi sitä dynaamista voimantuottoa tonne suht staattiseen liikkeeseen kuitenkin. Näin. Eli ei siinä nyt on minuutti roikuttu ja ei tää niin kauhean kevyttä ole. Eli ihan samanlaista kuin Finnialla purjehdusvesilläkin. Tervetuloa vaan koittamaan, jotka sanoo, että purjehdus on urheilua. Jep. Näin, eiköhän sen riitä tällä kertaa. Jep, eli tämmönen lelu. Joo, ei saa päästä skuutista irti ennen kuin päässyt veneestä pois. Jep.